Moi. Tutustutaan Makitan uusiin porakoneisiin DDF-487 ja DHP-487. Koneet on teknisesti käytännössä samanlaisia, mutta tässä DHP-mallissa on poraustoiminnon lisäksi myös iskuporaus, eli tällä saa sitten pientä reikää myös kivimateriaaliin ja tiileen ja harkkoon ja betoniin. Muuten ominaisuudet näissä koneissa on samat. Eli tietenkin löytyy kaksi vaihdetta. Ja ykkösvaihteella kierrosalue on 0-500 ja kakkosella 0-1700 kierrosta minuutissa. Ja koneestahan löytyy täältä momentin säätö, eli täällä on 20 eri asetusta, että jos ruuvataan samanlaisia ruuveja samaan materiaaliin, niin saadaan ne aina sitten samaan syvyyteen. LED-valo syttyy, kun liipasimesta painaa, ja valo palaa noin 10 sekuntia vielä sen jälkeen, kun liipasimesta on laskettu irti. Ja näissä koneissa on hiiliharjaton moottori. Käytännössä tarkoittaa sitä, että täysin huoltovapaa moottori, eikä käytä akun energiaa siihen lämmön tuottamiseen, vaan elektronisesti ohjattu erittäin hyvällä hyötysuhteella oleva moottori. Ja XPT-tekniikka, mikä näistä molemmista löytyy, tarkoittaa sitä, että kone on hyvin suojattu vesi- ja pölyroiskeita vastaan. Eli esimerkiksi käyttökytkin on vesitiivis. Jos kone tippuu vaikka järveen laiturilta, niin sen jälkeen koitetaan valuttaa kone tyhjäksi ja sitten konetta pyöritetään ja suihkutetaan sähkösuojaspreitä vielä sisälle, niin saadaan todennäköisesti sitten kone toimimaan senkin jälkeen. Tämä ruostehan on se, mikä tappaa koneen, mutta elektroniikkaosat on suojattu vettä vastaan. Pikaistukka 13 milliä ja tämän koneen kokonaispituus on ainoastaan 15 senttiä, eli tosi lyhyt, pieni, kevyt kone. 1,6 kiloa paino akun kanssa, joista akku on sen 600 grammaa, eli tämä on vaan sen aavistuksen vajaa kilo tämä itse kone. Mutta vääntöä kuitenkin löytyy hyvin, eli pehmeä vääntö 25 newtonia, kova vääntö 40 newtonia. Ja se pehmeä vääntö kertoo siitä koneen sitkeydestä, miten se jaksaa pyörittää esimerkiksi ruuvia tai poranterää. Kova liitos me ilmoitetaan vaan sen takia, että voitaisiin vertailukelpoinen kaikkiin markkinoilla oleviin laitteisiin. Ja kova vääntö mitataan silleen, että laitetaan suurin vaihde päälle, eli kakkosvaihde, ja pulttiliitosta haetaan kiinni, eli vaikka niin kuin auton renkaan pulttia kiristettäisiin. Mutta sitä hyvin harvoin kuitenkin tehdään porakoneella, niin sen takia puhutaan pehmeästä väännöstä. No nyt vaikka kyseessä on tosiaan meidän pienin tähän 18 voltin sarjaa oleva akkuporakone, niin testataan kuitenkin nyt tällaisella 24 millisellä puuporan terällä, että miten meillä voimaa riittää. Laitetaan vielä ihan kokeeksi tuo kakkosvaihde, eli ykkösvaihteellahan on enemmän vääntöä ja kakkosvaihteella enemmän kierroksia. Eli vaikka kyseessä on meidän pienin 18 voltin sarjakone ja hyvin kompakti rakenne, niin vääntöä löytyy kuitenkin yllättävän paljon näin pienestä paketista. Makita DDF-487 ja iskuporakoneena DHP-487.